Otetaan haastattelu tuohon Tinolle. Mitä oli? 13? Jotain 30 taisi olla. Fiilikset? No vähän tämmöset uupuneet fiilikset kyllä. Ootko tyytyväinen? Joo. Jäikö enää mitään jäljellä? No ei oikein. Lopussa otit loistavan kirin siitä. Rupes vähän viiva karkailemaan, mutta sitten pari terävää viivan väliä ja sitten se oli yhtäkkiä taas hallussa. Joo, no sit se loppui se yhtäkkiä, kun ei ne oikein riittänyt voimat siinä. Sen spurtin jälkeen se ehkä vei vähän voimia. No niin, no loistavaa. Ja sitten seuraavaksi vedetäänkin englanniksi sama juttu. Että... Joo, sitten siihen se loppukin se kielitaito. Okei. Onko joku Rasse on kielimiehiä? Jos oot mun tulkki. Puhuu venäjää. Ei puhu. Ei puhu. Ei osaa. Ei puhu nyt. Rasse on piipussa, Rasse on kanssa kaikkea. Se on palkkaa sitten, että 10 € sana. Niin paljonko oli aika? 13-16. Oliko minkälainen fiilis? Oliko onnellinen, vähän jäi pettynyt? harmittaan, kun Tino pääsi sitten vähän karkuun siinä ja itseltä loppui voimat. Vähän jäi harmittaa. Ettei se ollutkin vaan kiri, minkä se otti niinku tiputtaakseen sut siinä pari viivaväliä. Että se... Kun kattelin jo, että Tino jää sinne kauas, mutta sitten menikin pari kertaa, niin Tino tuli ohjaamaan, en enää pysynyt perässä. Joo. Mites Lauri oli ensimmäisen ryhmän kärki? Joo. 13. Ei 12.47. 12.47. Jäikö hampaankoloon? Kaveri pisti kakkoserästä pikkasen paremmin. Oliko lohkojako väärä? Joo, Tuomarin linjassa oli jotakin. Ois pitänyt mennä juokseen näitten kanssa, niin olisi ollut niinku semmonen vähän jota vastaan kilpailla siinä enemmän. Niin, se ensimmäinen ryhmä oli vähän heikompi. Ei antanut vastusta oikein kunnolla, niin fiiliksen tappaa. Joo, tappaa fiiliksen, kyllä se on totta.